Tervetuloa tähän Imatran kokoomuksen tällaiseen sisäänheittoiltaan, jossa käydään hyvin pitkälle sitä, mikä meitä kaikkia puhututtaa, eli turvallisuus, mutta siitä nyt ei puhuta sitä enempää. Kun tätä ohjelmarunkoa lähdettiin miettimään, niin tietysti meillä oli Imatran kokoomuksen hallituksessa jonkun verran sellaisia aiheita, jotka on hyvin arkisia päivittäin kohdata nämä asiat. Mutta ennen kaikkea se olennainen, että kotikaupunkialueemme kutsuu meitä jokaista tällä hetkellä töihin. Tämä on se olennaisin asia, mitä halutaan viestittää, että silloin kun ihminen haluaa tehdä jotain hyvää toisille, niin kyllä se peilautuu sitten myös takaisin. Mutta ennen kaikkea tämä koulu varmaan on monelle sellainen ensikertainen kohtaaminen. Kuinka moni teistä on käynyt aikaisemmin täällä koululla? Me veikkaat aika vähän on sekäs. Alle puolet. Niin, eli ollaan Suomen suurimmalla puukoululla ja te olette Suomen jättiläisportailla siellä istumassa. Nuoremmat yleensä istuu penkin eturivissä ja vähän kokeneemmat pisimmät on siellä takana. Mutta pääasia, että jokainen kuulee ja näkee tämän esityksen, koska tämän illan aihe, eli Simo Häyhä, sotilastarina, siitä meillä tulee kertomaan Tapio Saarelainen noin tunti 15 minuuttia ja 15 minuuttia siihen päälle sitten tulee tällaista yleistä aikaa keskustelulla ja kysymyksillä. Mutta ennen tätä esitelmää niin haluan esitellä teille ensiksi Imatran kokoomuksen nykyisen puheenjohtajan Antti Pellinen. Olepa hyvä. Tervehdys, kuuluuko? Mukava nähdä teidät näin suurilukuisena joukkona täällä juhlapäivänä ja ajattelimme, että Runeberg-päivä on tämmöinen kansallisen itsenäisyyden ja hengen nostattamisen asia ja Simo Häyhä taas on tämmöinen asia, joka liittyy siihen hyvin läheisesti ja tämmöinen ihmiset toimivat yhdessä ja yksilöt, jotka tekevät päättäväisesti jotain ja mitä hankalampi tilanne on, niin sitä päättäväisemmin toimivat ja tässä on Sven Tuuvan ja Simo Häyhän hengessä voisi ajatella, että kaikki kun toimii yhteisössä yhteisöllisesti ja pitää yhtä pataa kaikesta, niin asia kulkee paremmin ja semmoinen niin kuin nykyisen tämmöisen ajan, jossa kaiken maailman polarisaatiot iskee päälle, niin ajattelimme, että tämmöinen tilaisuus, jossa on tämmöinen asia, johon kukaan suomalainen ei varmaankaan ole asiasta eri mieltä, jos on Maamme laulu ja Simo Häyhä niin kuin teemana, niin nauttikaamme kirjailijan esityksestä. Ja nyt annan puheenvuoron tohtori Saarelaiselle. Kiitos. Katsotaan, kuuluuko ääneni tai kuulostellaan. Kuuluuko minun ääneni ilman mikrofonia? Just ja just. Tämä on huonompi juttu. No niin, kuuluuko ääneni nyt? No niin, tulee enemmän nyökkäyksiä. Joo, pahoittelen tätä fyysistä tilaa. Tämä ei ole nyt ihan paras mahdollinen, sen takia joudun häpeällisesti käyttämään mikrofonia. Eli hyvät naiset ja hyvät herrat, olen Tapio Saarelainen ja pidän teille tänään esitelmän Simo Häyhästä. Ja yritän puhua tunti 15 minuuttia, toivottavasti ei lähde pahasti laukalle. Ja aihe ei varmaan hirveästi kaipaa esittelyä. Ollaan rajaseudulla. Hyvin moni teistä on nähnyt ja kuullut ja jopa keskustellut Simo Häyhän kanssa. Eli tämä aihe silläkin tavalla varmaan liippaa montaa ihmistä läheltä. Ja itselläni oli etulyöntiasema se, että pääsin haastattelemaan Simo Häyhää vuosina 1997 aina tuonne vuoteen 2002 asti. Ja tämä esitys on tehty oman keräämäni tiedon pohjalta ja sitten arkistolähteiden pohjalta. Saanko seuraava? Kiitos. Eli tässä tärkeimmät. Simo Häyhä syntyi 17.12.1905 ja nukkui pois aprillipäivänä 2002.
Ja hyvin moni teistä on perehtynyt Simo Häyhään noista julkisista lähteistä ja tietää hänestä paljon. Ja kun on tämän esitykseni pitänyt, niin mikäli teillä on herännyt kysymyksiä, niin varmaan tätä mikrofonia kierrätetään sitten siellä yleisössä ja te esitätte niitä kysymyksiä ja puhukaa kovaa, koska entinen tarkka-ampuja, kouluttaja, ammunnan harrastaja, niin meikäläinen on menettänyt valtaosan kuulostaan. Saanko seuraavan? Eli tosiaan itse olen Tapio Saarelainen ja palvelen tuolla Lappeenrannan-Lahden teknisellä yliopistolla tällä hetkellä. Ja tämä esitys on koottu aikaa sitten. Tätä on elätetty vuosien varrella hyvin paljon. Ja tuossa esityksessä ei nyt rakenteen osalta mainita sitä, mutta tuosta elokuvaproduktiosta tai elokuvista, joita on suunniteltu, niin niistä kerron sitten tuossa esityksen loppupuolella. Tuossa on karkeasti tämä esityksen rakenne. Siinä on pikkasen meikäläisen historiaa. En ole kuitenkaan päähenkilö tässä puhumassa, vaan olen puhumassa Simo Häyhästä. Siinä on meikäläisen elinkaari ja näyttää siltä, että yleisössä on muutama entinen Immolan kouluttajakin. Eli tuosta Immolan kankaalta on nämä sotilasopit saanut ja niistä on vieläkin hyvin kiitollinen. Eli ne on kantanut sitten tähän pisteeseen saakka, että tässä seison ja puhun tätä esitystä. Eli kiitoksia entisille kouluttajille. Saanko seuraava? Kuten sanoin, en ole päähenkilö, vaan päähenkilö on Simo Häyhä. Ja tämä esitys on rakennettu sillä tavalla, että tässä on kuvia vuosien varrelta. Ja kävin haastattelemassa tosiaan Simo Häyhää tuolla Pohjoinen Rinnetie osoitteessa Ruokolahdella kerrostalossa. Ja vein aseita hänelle sinne kotiin. Piti tarkistaa, että mikä oli kiväärin malli ja oliko näitä patruunoita ja mitä kaikkea olikaan ja miten tähtäsit ja oliko nämä tuttuja ohjesääntöjä. Tuohon aikaan se onnistui vielä 1990-luvulla. Tänä päivänä, kun mennään konepistoolin kanssa jonkun kotiin, vaikka se nyt on asepussissa, niin voi olla, että siinä olisi tullut erikoisoperaatio ja meikäläinen olisi ollut sitten varmaan jossakin laitoksessa. Mutta siihen aikaan kaikki oli helpompaa. Aseet oli pussissa, ei ollut ladattu eikä ladattu missään tilanteessa. Ja aseita käsiteltiin ja Simo Häyhä kertoi, niin kuin asiat olivat. Ja valmistin sitten tarkka-ampujakoulutusta varten videon Simo Häyhästä, jota me katsellaan tuossa vuonna 1999. Valokuvan on ottanut Vartisen Raimo Käringinniemeltä jo edesmennyt. Ja hänen ansiosta me pääsin sitten haastattelemaan Simo Häyhää. Ja tuo kuva, missä Simo pitää kättä tuossa valkoisen alalaidassa, niin liittyy siihen, että me halusin tarkistaa, että mihinkä kohtaan Simo Häyhä tähtäsi aina vihollista. Voi tuntua vähän hullulta asialta, mutta se ei ole hullu asia sen takia, että tuolloin 1990-luvulla niin kuviteltiin aina, että tarkka-ampujat ampuu päähän. No ei ammu, pää liikkuu. Massakeskipiste liikkuu vähemmän. Eli tähän tämä liittyy tämä valokuva. Saanko seuraavan? No joo, Suomi pääsi jälleen kerran taistelemaan tätä vanhaa vihollista vastaan. Ja talvisotahan alkoi, niin kuin tuossa näkyy, Mainilan laukauksilla. Ja käynnisti... Tuntuu, että se taitaa hävitä. Okei, kuuluuko tämä? Onko tämä päällä? Kuuluuko tämä yhtään paremmin? Ei kuulu. Aha. No, kokeile vielä. Okei. Pahoittelen tätä ääneni heikkoutta. Kuuluuko tämä? Kuuluuko? Mie en ole tää siis yhtään tästä osaavan. Kuuluuko tämä? No niin. Niin, laitetaan toinen. No niin, yleisö on tyytyväinen. Hyvä. Eli Mainilan laukaukset käynnisti tuon tapahtumaketjun ja sen myötä alkoi tapahtumaketju nimeltä Talvisota. Ja tuo punainen ympyrä on menetetyllä alueella, eli Hyrsylän mutkan alueella. Ja siellä Simo Häyhä sai tulikasteensa
jonka jälkeen sitten vetäydyttiin puolustusasemiin, joita ei oltu valmisteltu tuonne Kollajoen maastoon. Eli ne asemat ei ollut sellaiset, johon normaalisti sotilas menee, vaan ne olivat vetäytymisen myötä tavallaan pakotettuja tuliasemia. Ei siis mitään parhaita mahdollisia. Saanko seuraavan? Ja Suomen onni, tai Suomen sotilaiden onni oli se, että Neuvostoliiton armeija, puna-armeija, oli sitoutunut teihin pelkästään siitä syystä, että heillä oli hyvin voimakkaasti mekanisoitu konearmeija. Ja tämä tarkoitti sitä, että näillä koneilla, laitteilla, mitä siellä ikinä olikaan, niillä ei juurikaan pystytty poistumaan maantieltä. Eli vihollisella oli ihan järkyttävä ylivoima. Tulee noissa myöhemmissä dioissa esille. Mutta meidän kannalta oli hyvä, että vihollinen ei pystynyt hyödyntämään tätä ylivoimaansa, koska sieltä tultiin ketjussa päin puolustajaa. Eli suomalaiset sotilaat pystyivät sitten ihan rauhassa tekemään sitä asiaa, minkä takia he siellä olivat. Eli meidän etu. Ja tuo talvi oli välillä hyvin ankara, pakkasta oli jopa 40 astetta, joskus jopa ylikin, niin se aiheutti sitten tämmöiselle konearmeijalle, mekaaniselle armeijalle sen, että koneet hyytyvät ja koneet sitovat sitten ihmisiä ylläpitämään koneet toimintakunnossa. Ja sitten kun venäläinen meni tuonne metsään, niin ei se sieltä pois tullut, se oli tapettu. Eli suomalaiset sotilaat toimivat erinomaisen loistavasti tuolla metsässä niiden oppien mukaan, joita suojeluskunnissa oli saatu ennen tätä talvisotaa. Ja suojeluskuntia pitää mainostaa sen verran paljon vielä, että ilman suojeluskuntia tuo talvisodan lopputulos olisi ollut aivan toinen. Tämä kannattaa muistaa. Saanko seuraavan? No joo, nyt ollaan 3. vuosituhatta elämässä. On kaiken maailman digitaalisia laitteita. Meillä on älykännykät, että me raplataan koko aika. Aseissa on laskintähtäimiä, on lämpötähtäimiä, on sensorifuusiotähtäimiä, on sitä, tätä ja tota. Ja ampuma-aseet on ihan huippuluokkaa. Minunkin entiset työkaverit ampuvat 2 kilometriin, semmoiseen 0,5 metriä kokoiseen tauluun. Tuohon aikaan se olisi ollut vähän vaikeampaa. Eli tarkka-ampuja tuohon aikaan talvisodassa oli ihminen, joita oli hyvin vähän. Suomessa ei ollut koulutettu tarkka-ampujia, koska tuo ilmiö oli uusi. Ja Simo Häyhä sai tarkka-ampujakoulutuksen UTissa. Ja hän oli yksi harvoista, jota siihen asiaan koulutettiin. Ja tässä on sitten kuva tarkka-ampujasta, joka on siirtymässä tuliasemiin. Hän jätti sukset tuonne tuliaseman taakse, ryömi tuliasemiin ja ampui sitten avotähtäimellä. Täällä on metsästäjä joukossa, muistan vielä osat teistä, jopa nimen saatan muistaa. Te tiedätte, mikä on avotähtäin. Sillä ei kovin kummoisia temppuja tehdä, kun rupeaa olemaan hämärä. Tässä valoisuudessa, mitä nyt eletään, niin avotähtäimellä ei tee juuri mitään, jos ei ole keinovaloa. Eli tarkka-ampujalla oli hyvin vähän toiminta-aikaa tuolla talvisodassa. Ja Simo Häyhä valmisteli tuliasemat sillä tavalla, että hän edellisenä iltana pimeän ja hämärän aikaan valmisteli tuliasemat, kaivoi montut ja jäädytti sen tuliasemansa etupuolen, jottei aseen suupamaus, paine pölläyttäisi sitä lunta. Ja sen jälkeen, kun hän oli tyytyväinen näihin tuliasemiin, hän poistui telttaan nukkumaan. Hän ei käynyt vartiossa ja aamulla aikasi hiipi sitten tuliasemiin. Vietti päivän siellä yksinään, söi näkkäriä ja sokeria. Ja kun pimeä tuli, niin tuli telttaan ja ilmoitti lukumäärän, että mikä on päivän luku. Montako vihollista tuli tapettua. Saanko seuraava? Ja tosiaan sanoinkin jo, että tuo Kollajoki, kohta tulee kuvia, se ei nyt ihan tuo Vuoksen kaltainen joki ollut, vaan semmoinen pikkuinen puro, niin tuolta
etulinjasta, kun vetäydyttiin sitten aikanaan tuohon Kollaanjoen tasalle, niin se oli vähän semmoista paniikinomaista perääntymistä. Ja sitten kun sinne tuliasemia aikanaan päästiin, ne valmistettiin hyvin nopeasti. Ja meillähän oli 12 divisioona, jonka osa oli tämä Simo Häyhän rykmentti 36, ja tuolta vihollisen puolelta väkeä rynni todella paljon. Eli kun normaali ihmiset tuo 75D ei välttämättä sano juuri mitään, se 75 tarkoittaa venäläisten numeroa ja D tarkoittaa divisioonaa. Divisioona on karkeasti sanottuna 10 000 tai 12 000 heidän sotilasta, ja meillä oli kulunut divisioona sitten vastassa. Eli venäläinen tai neuvostoliittolainen pystyi täydentämään ja syöttämään lisäväkeä. Meillä taas oli se 12 divisioona kulumassa siinä koko aika, ja täydennyksiä ei kovinkaan paljon pystytty laittamaan. Ja vihollinen eteni tuon radan suunnassa ja tien suunnassa, ja totta kai pyrki tiedustelemaan tuolta etelästä tuon 128 moottorijalkaväkidivisioonan suunnasta, karkeasti sanottuna, pyrki koukkaamaan etelän kautta. Eli jatkuvaa tiedustelua se vihollinen teki, koska ei se päässyt tuolla Kollaan suunnalla juurikaan eteenpäin. Tämä seuraava. Ja sama kuva uudestaan vähän ehkä eri mittakaavassa, mutta tilanne on sama. Ja Loimolajärvi oli siinä takana, ja oli tosiaan tarkoitus, että vihollinen ei pääse yhtään eteenpäin, koska jos vihollinen olisi päässyt tuolta Kollaan kautta syvemmälle Suomeen, niin se olisi koukannut tuonne Karjalan armeijan selustaan ja tehnyt sitten tuhoja siellä. Saanko seuraava? No joo, tässä on nyt näistä voimasuhteista pikkasen. Eli silloin kun sota alkoi, niin tuo 12 divisioona oli juuri tuon kaltainen, 14 900 miestä, tykkejä hyvin vähän, ja vihollisen suurhyökkäys kun alkoi, niin punaisia nuolia riitti, ja tosiaan niin kuin sanoin, niin yksi punainen nuoli on karkeasti 10 000, ehkä jopa 12 000 vihollisen sotilasta. Rautatie näkyy mustavalkoisena katkoviivana, ja kaikki maantiet näkyy sitten harmaana, ja vesistö näkyy sinisenä. Ja mittasuhde näkyy tuossa oikeassa laidassa, eli puhutaan hyvin pienestä alueesta. Siis Kolla oli tosi pieni alue, mutta järkyttävän tärkeä. Et jos Kolla olisi pettänyt, Kollaa kesti, Kolla ei pettänyt, niin olisi tullut todella paljon ongelmia muualla tuossa talvisodan alueella. Tämäkö seuraava? No niin, sitten Simo Häyhän ansiot huomattiin, ja ruotsalainen yrittäjä halusi palkita sitten parhaan suomalaisen jalkaväkisotilaan, ja eversti Svensson sitten laittoi oma esityksensä tuonne armeijaesikuntaan, ja sieltä tuli sitten nimi, että se on Simo Häyhä. Ja Juutilainen varmasti piti sitten, eli komppaniapäällikkö Simo Häyhälle varmasti piti huolta, että Simon nimi mainitaan. Ja tämä tapahtuma 17.2.1940 on sitten kuvatodiste siitä. Eli Simo Häyhälle luovutettiin kunniakivääri, ja kunniakiväärissä oli teksti, tulee tuossa seuraavassa diassa, että 219 vihollista kiväärillä ja saman verran konepistoolilla. Mutta täytyy muistaa se, että nämä luvut, nehän on myöhässä. Eli todellisuudessa siinä vaiheessa Simo Häyhä oli pistänyt kylmäksi, kielikuva, paljon enemmän vihollisia kuin mitä siinä kunniakirjassa luki. Ja tätä kunniakivääriä on syytä pitää sitten tällaisen kunniamerkin veroisena lahjana tai ansiona tai tunnustuksena. Onko seuraava? Ja siinä se mainitsemani teksti näkyykin. Ja nyt sitten tuo kivääri. Miksi se kivääri oli niin kauhean tärkeä minulle? Miksi minun piti hillua siellä aseiden kanssa Ruokolahella?
Syy oli se, että siihen aikaan 90-luvulla väiteltiin kovasti interwebissä ja kaikkialla foorumeilla, ne oli keksitty jo silloin kaikki foorumit, että mikä se kiväärimalli oli. No se oli kiväärimalli 2830, se oli aikansa paras, se oli aikansa Rolls-Royce, jos asemaailmasta puhutaan. Ja tämä kiväärimalli 28 taas oli puolestaan palkintokivääri. Ja Simo Häyhä kävi tuolla palkintokiväärillä sitten ampumassa sodan aikana ja totesi, että ei tämä nyt niin kovin tarkka ole. Tämä selvisi minulle, kun kysyin häneltä, että no miksi et ampunut sitten sillä palkintokiväärillä niitä vihollisia, niin hän totesi vaan, että suojeluskunta-aikana hän sai sen oman kiväärinsä, malli 2830, ja hän oli siihen hyvin tyytyväinen. Hän tiesi, miten se toimii, miten se käyttäytyy. Tämä on niin kuin mekaniikkaa, autot, aseet, kaikilla on oma sielu, ne toimii tietyllä tavalla tai sitten ne ei toimi, sitten pannaan kuntoon taas toimii. Niin se oli hirveän tärkeää Simolle, että se kivääri oli malli 2830, hänen oma ase, jolla hän oli suojeluskunta-aikana paljon jo ampunut ja harjoitellut. Saanko seuraava? No joo, me ei päästä tuonne Kollaalle luultavasti oman elinaikanamme, niin tässä on karttakuva nyt sitä Kollaasta. Eli se maantie, joka näkyy noissa kartoissa harmaana, se menee tuossa ylhäällä ja junarata noin kilometrin päässä siinä etelässä alhaalla. Nämä oli ne linjat, joita pitkin se vihollinen pyrki tulemaan ja murtamaan sen Kollaan alueen. Kollaan rintamaa piti saada murto, sitä ei koskaan tullut, mutta kun katsotte tuota maastoa, niin huomaatte, että tuolla on pikkusen vaikea liikkua mekanisoidulla armeijalla missään muualla kuin kovalla uralla, ja kovat urat oli maantie ja junarata. Ja tuo kartan ruutu on muistini mukaan kilometri, eli taas hyvin pienellä alueella toimitaan. Saanko seuraava? Ja en nyt tunnistanut, onko tässä yleisöjoukossa ihmisiä, jotka on käynyt Kollaalla. Minä en valitettavasti ole kerennyt sinne mennä. Työt häiritsi, oli niin mielenkiintoisia töitä, että ei päästetty töistä. Tulee myöhemmin retkikunnalta kuvia, jotka on tässäkin esityksessä. Niin siellä oli 2 tuliasemaa, jotka on tunnistettu, löydetty ja varmistettu. Eli tuolla vasemmanpuoleisessa kuvassa näkyy 162-niminen kukkula, niin sen täällä meidän puolella, eli katsomon puolella, oli 1 tuliasema. Siellä me on piirtänyt nuo viivat, eli sieltä Simo pääsi ampumaan suoraan kylkeen vihollista, joka eteni tuota tietä pitkin. Ja toinen tuliasema näkyy sitten sinisellä ympyrällä merkattuna vasemmanpuoleisessa kuvassa. Ja se on siirretty sitten myös tuohon kartalle. Eli Simo Häyhä metsästi vihollista. Hänellä oli itsenäinen tehtävä. Hän ei jumittanut missään tuliasemassa, vaan hän meni ja metsästi. Hän itse valkkasi ne paikat, joissa hän on ja mistä hän ampuu vihollista. Ja nyt niin kuin olette jo kekanneetkin, niin kun katsotte tuota paikkaa, missä tuo alin sininen ympyrä on, niin yllätys, yllätys, se onkin tuon tuon rintamalinjan etupuolella. Eli se onkin venäläisten puolella. Hän itse valkkasi ne tuliasemat ja ampui sieltä, mistä pystyi, vihollista sivuitse, jolloin vihollinen ei pystynyt vastaamaan siihen tuleen. Ja Simo Häyhä pystyi saamaan hyvin paljon menestystä tällä tavalla. Saanko seuraava? No joo, sitten vihollisella oli todellakin ihan järkyttävä ylivoima. Ja vihollinen jossakin vaiheessa kekkasi, että ulismaisten kautta, soitten kautta, päästään koukkaamaan, pystytään tekemään se, mitä käskettiin. Eli puna-armeijalla oli käsketty, että menkää läpi siitä Kollalta, mistä pääsette. Ei ne päässyt Kollalta läpi, ne lähti ulismaisten kautta koukkaamaan. Ja siinä vaiheessa Simo Häyhä oli irrotettu tarkka-ampujan tehtävistä. Hän taisteli kuten tavallinen jalkaväkitaistelija ja hän oli ryhmän johtajana.
Ja se karkea kuvaus on tuossa näkyvissä. Eli siellä torjuttiin vihollista, siellä oli omat joukot sekaisin ja siellä oli vihollista ja omia, miten sattui. Ja aamuyön tunteina sitten tavallinen jalkaväkisotilas venäläinen pääsi ampumaan hyvin lyhyeltä ampumaetäisyydeltä muutaman 10 metrin päästä. Ja räjähtävä luoti osui Simohäyhää tuohon yläleukaan, räjähti ja rikkoi sitten vasemmalta puolelta hyvin paljon hampaita ja sitten tuon leukaluun. Ja 26 leikkausta tehtiin Simohäyhälle kaiken kaikkiaan, jotta hän sai sen edes jollakin tavalla toimimaan tämän suuvärkin ja leukaluun. Eli hyvin paha vaurio tuli. Ja tässä yhteydessä on pakko sanoa se, että räjähtävät luodit oli vuoden 1886 Haagin sopimuksen mukaan kiellettyjä, mutta venäläinen käytti niitä räjähtävillä luodeilla ladattuja kiväärinpatronoita aina silloin, kun oli läpimurtohyökkäys, niin sillä sitten saatiin se tulos, mitä haluttiin. En nyt puhu räjähtävistä luodeista enempää, tässä menee muuten aikaa. Siitä voisi puhua aika pitkään, mutta mainos tähän väliin. Käykää Kollaan ja Simohäyhän museossa katsomassa sitä materiaalia. Ja nyt on puoli tuntia mennyt. Minun piti sanoa, että olkaa hyvät ja nouskaa ylös ja käykää. Ja tämä kuva on luvalla otettu Simohäyhän kunniatauluista. Hänellä oli kotonaan 3 kunniataulua. Ja tässä on tekstinä Mehiläisen sairaala. Oikeasti tämä on Jyväskylän lähellä Kinkomaan sairaala. Eli sinne vietiin sodassa haavoittuneet ja siellä heitä hoidettiin. Mutta siinä kunniataulutekstissä lukee Mehiläisen sairaala. Vuosiluku on oikea, mutta oikeasti se paikka on Kinkomaan sairaala Jyväskylän lähellä. Saanko seuraava? No joo, noita Simohäyhän vammoja en rupea tästä tarkemmin kuvailemaan, enkä kertoa, miten hänet evakuoitiin, koska aika ei siihen riitä. Mutta ne vammat olivat niin pahat, että hän oli pilliruokinnassa pitkän ajan ja sairaanhoitajat hoitivat sitten häntä erinomaisen hyvin tuolla Kinkomaan sairaalassa ja hän toipui sitten leikkausten välillä monessakin eri paikassa. Otaanko seuraava? Sitten talvisodan jälkeen Simohäyhä onneksi oli aika puhelias, eli hän antoi tämän tyyppisiä haastatteluita ja sen jälkeen sitten kun Suomessa oli tämä tietty poliittinen suuntaus, Rähmällä olo tuonne itään voimissaan, niin hänpä ei kovin paljon enää puhunutkaan julkisuuteen 60-, 70-, 80-luvuilla eikä 90-luvullakaan, mutta tämän julkaisun minä sain Simohäyhän sukulaisilta Utulasta lainaksi, kopsasin sen ja tätä kuvaa käytin myös kirjassani aikanaan. Ja tässä Simohäyhä kertoo omia kokemuksia sieltä Kollaan saloilta. Saanko seuraava? Sitten Simohäyhä, totta kai hänestä otettiin kaikki tämmöinen informatiivinen hyöty sota-aikana ja sodan jälkeen. Ja tänne Tanskan Synderhaaviin lähetettiin suomalaisia vammautuneita sotilaita ja myös muita sotilaita toipumaan. Simohäyhä muuten vasemmalta kun luetaan, niin 3. eturivissä. Niin minä sitten kysyin, että no, millaista siellä oli. Niin hän vastasi omaan huumorin lakonisen tyylinsä, lähettivät sinne lihomaan. Koska rintamalla oli ruoasta varmaan aika paljon pulaa, niin hän vaan totesi, että lähettivät sinne lihomaan. Toki tuolla kyseisessä paikassa niin yksi niistä toipilaista teki runoon Simohäyhästä, en muista sitä ulkoa. Se on kirjassa käännetty suomeksikin, mutta hänet huomioitiin monella eri tavalla tuolla toipumisjakson ja lihomisjakson aikana. Saako seuraava? Ja heti sotien jälkeen, tai talvisodan jälkeen,
Simo Häyhä oli hyvin voimakkaasti mukana Kollaan taistelijan veljesliiton toiminnassa. Eli tässä on yksi kuva heidän kokouksestaan ja tunnistatte Simo Häyhän toinen vasemmalta eturivissä. Ja hän oli mukana ylläpitämässä tätä Kollaan henkeä, Kollaan taistelijan henkeä. Seuraava. No joo, ei se ole mikään vuoksi se Kollajoki. Tulee mieleen Unterinskajoki, se on ehkä jotain ton kaltaista. Eli täällä tapeltiin oikein urakalla ja suomalaiset oli tällä puolella ja venäläiset tuolla toisella puolella. Eli tämä oli vedenjakajana tuossa Kollaan taisteluissa. Saanko seuraava? Ja anteeksi. Välirauhan aikana sitten Simo oli mukana jäsenenä tämmöisessä delegaatiossa, jossa suunniteltiin rauhoitusaluetta tai tämmöistä jonkunlaista museaalista aluetta noista talvisodan taistelupaikoista. No sitä nyt ei koskaan tapahtunut, niin pitkälle ei päästy. Mutta tässä on hänen kuuluisin tuliasema. Eli tässä hän kyttäsi vanjaa ja tästä hän niitä kylmensi hyvin paljon. Ja tuossa tulee esityksessä myöhemmin näitä parempia kuvia tai ehkä nykyaikaisempia kuvia tuosta tuliasemasta, mutta Simo Häyhä oli 152 senttiä pitkä ja tämä ansiosta hän pystyi piiloutumaan hyvin tuonne kallionkoloihin ja kivenrakoihin ja venäläinen kun havaitsi, että täältä Simo ampuu heitä, niin venäläinen koitti tuhota Simo Häyhän granaatiheittimillä, pienoisheittimillä, konekivääreillä, piiskatykillä, pataljoonatykillä, jalkaväkitykillä, ihan kaikilla mahdollisilla. Ja ainut vaurio, mitä Simolle tuli yksi kerta tuossa talvisodan aikana tapellessaan, oli se, että nakun granaatti räjähti tuolla petäjän oksassa ja räjähtäessään yksi sirpale repi hänen pakkaspuvun, noin se pakkaspuku ollut, turkin selän auki ja pikkuinen naarmu tuli selkään. Ei muuta kuin uusi turkki päälle ja homma jatkuu. Eli kuolema kävi monta kertaa hyvin lähellä Simo Häyhää. Tämänkö seuraava? No joo, 28. päivä elokuuta 1940 Simo Häyhä ylennettiin alikersantista suoraan vänrikiksi ja hänen alikersantti-ylennys tapahtui tuolla talvisodan aikana ennen hänen haavoittumistaan. Nyt en saa päähän sitä päivämäärää, mikä se oli. Siinä on yksi päivämäärä on 7.1. ja sitten on joku kilpaileva päivämäärä, mutta hänet ylennettiin alikersantiksi talvisodan aikana ja sitten marsalkka Mannerheim ylensi hänet vänrikiksi. Ja Simo Häyhä oli äärettömän vaatimaton, erittäin aikaansaava, esimerkillinen, hiljainen ja teki kaiken, mitä käskettiin niin hyvin kuin osasi. Ja monta kertaa hän joutui tuolla tuliasemissa toimimaan silleen, että kun komppanian päällikkö tai pataljoonakomentaja antoi tehtävä, että tuhoa nyt se ryssä, koita saada se pois sieltä. Siinä saattoi mennä monta päivää ennen kuin tämä vaadittu tulos saavutettiin ja sitten Simo meni sen käskyantajan luokse ja sanoi, että no nyt se on pois. Saattoi mennä monta päivää. Eli hän ei itseään säästänyt ja hän teki sen, mitä käskettiin. Okei, tuossa tulee myöhemmin niitä lukumääriä, että montako venäläistä hän on kylmentänyt tai neuvostoihmistä. Mutta tärkeintä oli se, että Simo Häyhä oli keskeisimpiä hahmoja talvisodan hengen luomisessa. Ja tämä sen takia, että kun katsotaan karttaa, Neuvostoliitto tai nykyinen Venäjä on aika iso, niin pienikin maa pystyy ihmettekoihin, kun niihin omiin kykyihin uskotaan ja tehdään se, mitä käsketään. Eli hän oli talvisodan hengen luomisessa erittäin keskeinen henkilö. Joo, saanko seuraava? Ja niin kuin sanoin, niin siinä talvisodan jälkeen tai sotien jälkeen, niin hän oli sitten enemmän esillä julkisuudessa, mutta kun tämä ilmapiiri muuttui Suomessa, niin tällaisia kuvia ei sitten enää myöhemmin otettukaan. Tämä on joskus 50-luvulla otettu kuva. Siinä on tuttuja ihmisiä Kollalta, on pastoria ja on
propaganda-ihmistä ja heidän jälkeläistään, ja Simo Häyhä selittää siinä jotakin, en tiedä mitä, en saanut selville, että mistä tuossa on kysymys, mutta Sotamuseossa hän monta kertaa kävi, ja Kollan taistelijan Veljesliiton kokouksethan oli Helsingissä, niin samassa yhteydessä hän varmaan sitten kävi tuolla Sotamuseossa. Saanko seuraava? No joo, Simo Häyhä menetti tilansa. Se jäi rajan väärälle puolelle. Hän sai korvaavan tilan Kummunmäeltä, Ruokolahden alueelta. Ja siitä huolimatta, vaikka hän rakensi sinne ne kaikki rakennukset, talousrakennukset, karjasuojat ynnä muuta, hän ei koskaan nukkunut siellä omalla tilallaan, vaan meni sukulaisten luokse Utulaan nukkumaan. Eli siihen on varmasti syynsä, ja kukin voi mielessään päätellä, että mikähän se syy mahtaisi olla. Ja pöydän päässä on tosiaan Simo Häyhä ja hänen kuuluisin sotakoiransa kuin metsästyskoira Kille. Ja Killeltä ammuttiin yli 70 hirveä aikanaan, ja Simo Häyhä kunnostautui metsästyskoirien kasvattajana ja tuollaisena huippumetsästäjänä. Tulee kohta kuvia siitä. Saanko seuraavan? Eli tässä on ruokolahtelaiselle varmaan tuttuja henkilöitä. Osa tuntee nämäkin ihmiset, jotka on kuvassa, tai heidän jälkeläiset. Ja Simo Häyhä piti matalaa profiilia Ruokolahdella, koska oli erilaisia ihmisiä, jotka aina muistivat häissä ja hautajaisissa sanoa, että kyllä me tiedetään kuka sinä olet ja me tiedetään missä sinä asut. Niin ei se ole mikään ihme, jos ei sitten kotonaan viitti öitä nukkua. Ja tuohon aikaan aseet pystyi säilyttämään tuolla asettelineissä seinällä, kun ne ei ottanut ketään valtaansa, eikä ne ampuneet ketään, eikä ladanneet itseään, eikä tehneet mitään muutakaan pahaa. Nyt on ajat toiset. Saanko seuraava? Kunniamerkkien määrä on huikea. Hän sai varmasti kaikki kunniamerkit, mitä tuolta talvisodasta voi saada, mutta ennen kaikkea hän säilytti henkensä sen vakavan vammautumisen jälkeen. Se oli se tärkein juttu. Ja hänen sukulaiset on sanonut monta kertaa, että Simolla oli 2 elämää ennen talvisotaa ja talvisodan jälkeen. Eli talvisodan jälkeen hän viljeli maata, koulutti metsästyskoiria ja toimi sitten hyvin aktiivisena metsästäjänä tuolla Ruokolahdella. Saanko seuraava? Ja Simo Häyhäkin huomasi vuonna 1978, että ikä alkaa tulla ja kunniakiväärin voisi luovuttaa jonnekin, niin Karjalan jääkäripataljoona Kontiorannassa vaali tämän rykmentin muistoja, ylläpiti perinteitä, niin Simo Häyhä päätti luovuttaa kunniakiväärinsä tuonne KarJP:lle, eli Kontion rantaan. Ja KarJP teki tästä johtuen tällaisen kilpailun, Simo Häyhän kilpailu. Siinä on eri tuliasemia, ammutaan eri ampumaetäisyyksiltä, ja tuohon aikaan, niin kuin tänäkin päivänä vielä kuulemma, tuolla Sotinpurolla käydään tarkka-ampujakilpailut sillä kalustolla, millä nämä nykyaikaiset tarkka-ampujat on koulutettu, ja tämä sama kilpailu käydään tänäkin päivänä, eli paremmuutta mitellään. Eli siinä mielessä on hyvä juttu, että tämä kilpailu on aikanaan suunniteltu. Saanko seuraavan? Eli Simo Häyhä osallistui näihin kilpailuihin vuodesta 1978 alkaen, aina joskus 80-luvun lopulle, ihan tarkkaan en muista, mutta monta kertaa hän oli ensimmäinen, joka kävi pokkaamassa palkinnon. Eli hän voitti itseään huomattavasti nuoremmat. Ja syy tähän on se, että Simo Häyhällä oli ihan järkyttävän tarkka näköaisti. Hän pystyi arvioimaan etäisyydet, ei hän näitä etäisyyksiä tiennyt. Ja hänen ampumatekniikkansa oli ylivertainen. Eli nämä oli ne syyt, miksi Simo Häyhä oli niin huippu talvisodassa. Niin ja hermojen hallinta, se oli vertaansa vailla. Eli kun kysyin häneltä haastatteluissa, että no,
tunsitko vihaa vihollista kohtaan ja miten suhtauduit, niin hän sanoi, että hän toimi samalla tavalla kuin ampumaradalla. Eli hän teki sen, mitä käskettiin. Saanko seuraava? Siinä on joku nuori kapteeni ja siinä on Simo Häyhä. Eli meillä oli jonkunlainen pituusero ja tosiaan kunniatauluista 1 näkyy tuossa seinällä ja vuosiluku on 97. Eli pääsin haastattelemaan Simo Häyhää hänen kotonaan, mistä on vieläkin kiitollinen. Saanko seuraava? Ja kuten jo aikaisemmin kerroin, niin kaikki asiat piti varmistaa, oliko se tällainen, oliko se tämä konepistoli, oliko ne näitä patruunoita, oliko se tämä kivääri vai oliko se tuo kivääri. Niin kuin huomaatte, siinä on 2 kivääriä pöydällä ja 1 konepistoli ja patruunat piti selvittää, oliko ne niitä vai näitä. Kaikki tuli selvitettyä. Eli nämä on kuultu suoraan Simo Häyhältä, ei mistään interwebi-ihmeellisestä maailmasta. Saanko seuraava? No joo, tämän kuvan minä kerroinkin jo, että miksi tämä oli niin kauhean tärkeä ainakin minulle, koska koulutin tarkka-ampuja, niin pitihän ne tiedot saada sitten itse Simo Häyhältä. Saanko seuraava? No joo, sitten aika koittaa meille kaikille, jos ei muuten, niin vanhainkoti kutsutaan joku sen kaltainen paikka, niin Simo Häyhälläkin rupesi olemaan terveydellisiä ongelmia ja hän siirtyi sitten tuonne Kokkokallion katu 2 Haminaan sotavammaisten hoitokotiin ja tässä on viimeinen kuva, kun hän oli siellä kotona. Saanko seuraava? Siinä on sitten Valtosen Veskun entinen kapteeni, nykyinen kenraali, hänen markkeeraama posteeraus Simo Häyhän tuliasemista, eli tuolta ne näyttivät. Tuo kuva otettu 2005 näköjään. Saanko seuraava? Ja täältä ne näytti siitä suunnasta, mihin tuliasemiin mennään. Eli kallioista on, ja tuossa petäjän oikealla puolella näkyy tuommoinen tasanne. Siihen oli hyvä laittaa kuulemma ase ja kädet, ja siitä oli hyvä ampua sitten. Ja tämähän on nuorta mettää, eli tämä oli kaikki ammuttu ihan hajalle, ja venäläinen tykistö oli tuhonnut kaiken puuston, eli siinä oli käytännössä aukea. Saanko seuraava? Ja sitten lisää materiaalia samalta alueelta. Ja Kollajoki varmaan leveämmiltä kohdaltaan näkyy tuossa. Kuva otettu bussi-ikkunasta. Saanko seuraavan? No joo, siinä on se lukumäärä ja mihin tämä lukumäärä perustuu, niin tämä perustuu niihin tietoihin, mitkä on Miettilän Kolla- ja Simo Häyhän museossa. Siellä on aikalaiset kirjoittaneet tekstiä, 542 on Rantamaan tekstiä ja on komentajien tekstiä, niin kai se on sitten uskottava. Tästä lukumäärästä on väitelty ja tullaan varmaan väittelemään maailman loppuun asti, mutta aivan sama mikä se lukumäärä on. Tärkeintä on se, että Simo Häyhä oli talvisodan hengen luojana hyvin tärkeä. Saanko seuraava? No joo, tämä löytyi sitten muutama vuosi sitten. Veikko Vento löysi tämän jostakin Piirongin laatikosta tämmöisen kirjasen, jonka nimi oli Sotamuistojani. Ja Simo Häyhä itse kirjoittaa tuon ympäröidyn kohdan, luen sen ääneen. Koko sodassaolo aikana niin ammuin noin 500 ryssää. Eli voidaan puhua, että paljon niitä meni sitten, ja hän puhuu varmoista tapoista. Saanko seuraavan? No joo, taisin mainita tuossa jokin aika sitten, että Simo Häyhä oli innokas metsästäjä. Siinä on sitten kettusaalista. Ja parhaana talvena muistini mukaan Simo Häyhä sai 27 kettua. Ja täytyy sanoa, että se on huikea lukumäärä. Ja siinä näkyy tuolla Miettilässä museossa otettuja kuvia Simo Häyhän aseistuksesta. Ja tuo kuva, mikä on vasemmassa alakulmassa, niin on sieltä Sotinpurolta tuliasemasta, josta aloitetaan tämä Simo Häyhän tarkka-ampujakilpailu. Saanko seuraava? Tämä löytyy Ruokolahelta, Kellotapulin läheltä. Tuolla kun käypi joka joulu, niin siellä on Kynttilämeri sitten vastassa.
Eli ihmiset kyllä muistaa tämän Simo Häyhän ja hänen uroteot. Saanko seuraava? Okei, nyt mennään sitten tähän materiaaliin, mistä en kauheasti etukäteen mainostanut. Megatomi on puhunut jo tuntia vartin. Jos sopii, niin puhun loppuun, puhun nopeasti, jos tämä passaa. Kukaan ei vastusta. Antti nyökyttää, kiitos. Eli kaiken maailman elokuvia on pyritty tekemään Simo Häyhästä ja on uhottu, että tehdään elokuva silloin ja tehdään elokuva tällöin. Tässä on joitakin poimintoja nyt sieltä internetin ihmeellisestä maailmasta. Vuonna 2015 julkaistiin, että joo, tämmöinen elokuva tehdään. Ja sen jälkeen näitä julkistuksia onkin tullut aika paljon. Saanko seuraava? Ja siellä mainitaan nimi McElroy, pitää ihan luntata, että sanon sen oikein, David McElroy, mutta ei tätä elokuvaa vieläkään ole tehty. Saanko seuraavan? 100 Days. Tämä oli Kolla ja Simo Häyhän museolla. Kanadalaiset tuli sinne isolla joukolla ja haastatteli varmaan puoli kylää ja ainakin 20 ihmisen osalta haastateltiin, että minkälaisia kokemuksia heillä on Häyhästä, millä tavalla tunsi Häyhän. Oli sukulaiset varmaan kaikki siellä ja suvun puhemies tai nainen, Pellisen Terhi oli siellä. Ja sitten meikäläistäkin jostain syystä haastateltiin. Siellä oli tulkit, ne jotka ei puhunut englantia, heille puhuttiin sitten puolin ja toisin eri kieltä, mitä kukin puhui. Ja he teki siinä ison haastattelutyön ja tällä hetkellä minulla ei ole tietoa, että tämä 100 Days-elokuva olisi vielä tulossa ulos. Ja aikaa on kulunut vasta reilu 1,5 vuotta. Saanko seuraavan? Ja samaa tapausta käsitellään. Mennäänkö eteenpäin? No joo, tämä julkistus tuli tuossa loppuvuodesta viime vuonna. Eli Lapua 1976 elokuvan tekijät. He on aloittaneet tämän elokuvan tekemisen jo reilu vuosi sitten. Ja katsotaan nyt sitten, että mitä tästä tulee. Eli tuo henkilökaarti, sitä ollaan kasaamassa. Osa on jo kasattu, osa koulutetaan ja varmaan rahoitustakin tarvitaan. Eli katsotaan nyt, miten tämä homma tästä etenee. Saanko seuraavan? Ja siinä on taas internetin ihmeellisestä maailmasta kuvakaappaus. Saanko seuraavan? Ja saanko seuraavan? Ja sitten on talvisodasta haluttu tehdä ranskalaisen näkökulmasta jonkunlainen elokuva. Tämä henkilö on tehnyt kirjan Simo Häyhästä ranskaksi. En ole lukenut, en hallitse ranskan kieltä. Ja tämä henkilö on itselleni täysin tähystämätön, mutta tämmöisiäkin löytyy ja elokuvaa kuulemma pukkaa. Saanko seuraava? No joo, Kollalla oli semmoinen lause, että Kollaa kestää. Ja Kollaa todellakin kesti. Eli tämä kuva on otettu vuonna 2000 Kontiorannassa. Itsekin työn puolesta siellä jonkun verran aikaa vietin, vaikka pääsääntöisesti Ylämyllyllä olinkin. Niin tämä on Kollaa vasama. Tämä on noin 6 metriä korkea graniitista louhittu esine. Ja siellä se on vielä tänäkin päivänä. Eli Kollaa kesti, koska Kollaan oli pakko kestää. Saanko seuraavan? Ylitin minulle annetun ajan 5 minuutilla, mutta kiitos kun jaksoitte kuunnella. Vastaan tehtyihin kysymyksiin, mutta olkaa hyvät, käyttäkää ääntä. Kiitos.